Kaustisen hääkuoro on taidolla rakennettu ja pitkään kypsynyt instrumentti. Ja instrumentista on tullut hieno ja aivan erityinen. Vaikka puhutaan kuoroista, niin tämä on vielä paljon muutakin. Hääkuorolla on mahtava nuotisto. On olemassa semmoista ohjelmistoa, mitä ei laula kukaan muu tässä maailmassa. Ja se käsittää tällä hetkellä nähdäkseni yli 300 laulua. Ne on sovitettu ja sävelletty nimenomaan hääkuorolle, hääkuoron käyttöön. Semmoinen nuotisto on aivan ainutlaatuinen, niitä ei montaa ole Suomessa. Meidänkin kuorot, meillä on tuo Pelimanni kansanmusiikki ja sitten meillä on hengellistä ja välillä on vähän jotain klassisempaa. Semmoinen suola kanssa, että on niin monipuolista. Nuottikansio on niin paksu, että se ei mene kiinni. Kyllä sinne se yhteisöllisyys on tärkeässä roolissa ja se taito. Me ollaan taitava porukka. No, yhdessä laulaminen ja sitten ehkä tämän kaustislaisen perinteen ylläpitäminen. Täällä kyllä kuorolaisten väliset suhteet on tosi läheisiä ja lämpimiä ja tämä on semmoinen yhteisö, joka tukee aina silloin, kun on hyviä päiviä ja silloin, kun on huonoja päiviä. Mukava on ollut olla tässä yhteisössä mukana ja tässä on aina semmoinen niin hyvin kannustava meininki ja iloinen meininki. Mä sitten tulin ja sitten mulla oli semmoinen tunne, niin kuin mä olisin kotia tullut. On kaikki kuorolaiset, niin minusta tässä on ihan mahtava porukka. On kyllä, tämä on se enemmänkin kuin pelkästään laulu- ja musiikkiharrastus. Kuoroperhe. Kyllä. Vai miten ne sanoo? Omhaiset. Omhaisia. Ne vähän niin kuin toinen perhe. Omhaisia. Tälle kuorolle on ominaista se, että puku pysyy ja laulajat vaihtuu. Laulajaurat on pitkiä, jopa 10 vuosia. Ja yleensä samasta suvusta tulee sitten seuraava sukupolvi jatkamaan edellisen työtä. Montako kuorojohtajaa sulla on ollut? Mä oon laulanut 5 kuorojohtajan kanssa, se on musta aika paljon näin nuorelle miehelle. On 20 vuotta ollut nyt sitten hääkuorossa. Tuli just tänä vuonna. Niin, tuossa Sepon kanssa muisteltiin, että me tultiin niin nuorena, että ei oltu vielä edes täysikäisiä, niin tultiin kuoroon. Me oltiin ihan klubuja silloin. Niin. 53. vuosi kuorossa. Hääkuoro on aina ollut mulle olemassa. Mun isä lauloi kuorossa ja sitten esimerkiksi ala-asteella meidän musiikinopettaja, niin se oli hääkuorolainen ja sitten... Silloin ensimmäisen kerran kun mä tulin, niin oli niin tosi mukava huomata, että miten kaikki oli niin iloisia, kun mä sinne tulin. Vaikka läheskään kaikki tunne mua, mutta kaikki oli semmoisia, että tiesi, että kiva kun tulit ja olipa mukava, että pääsit mukaan. Hääkuoron laulamat laulut perustuu kaustislaiseen Pelimannin musiikkiin. Ja niissä olevat sanotukset kertaa arjen ilmiöitä ja ihmisten elämänkohtaloita tällä alueella.
Kerrotaanko me puvuista? No joku sana voitaisiin sanoa. Joo. Aloitaks sä, kun sä tiedät enemmän? No, tämä Kaustisen puku tehtiin Kaustisen kavalkaadiin Rapsodiaan vuonna 1972. Eli se on Anneli Kveflanderin suunnittelema puku. Ja tämä naisen puku markkeeraa hääpukua. Eli ennen aikana oli mustat hääpuvut. Ja sitten tämä morsiustaivas, mikä meillä on kaulassa, niin se on se semmoinen fransulakana, joka on häähuoneessa morsiusparin edessä. Ja siinä on peili, joka karkottaa pahoja henkiä. Mulla on kotikylän puku. Ei tullut kuulhonkaan, että olisi Nikulan pukua laittanut päälle. Että sen verran on solonkyläläinen. Tämä Nyytinkin nästyykin. Eli tällä vietiin ruokaa häistä niille kotiin jääneille, jotka joutu jäädä hoitamaan karjaa tai jotain muuta. Nämä värit edustaa vähän niin kuin eri kyliä, Kaustisen eri kyliä. Tässä on Järvelä ja tässä on Kirkonkylä ja siellä on Köyhäjoki on täällä. Joo. Ja mulla on sininen. Kirkonkylän väri. Aivan erityisen hääkuorosta tekee sen sointi. Se on erilainen kuin mikään muu mun kuulema kuoro aikaisemmin. Ja se perustuu siihen, että nämä laulajat venyy siihen, mitä pelimanne tekee viululla ilman aseman vaihtoja. Ja käytännössä se tarkoittaa sitä, että äänialat on hämmästyttävän laajat ja äänet on terveet. Se on iloinen, tosi hyvä ja lämmin asia kuoronjohtajalle. Sillä tavalla, että me kaikki laulamaan bassua, vaikka saatamme enemmän baritoneja olla, mutta basso, semmoista kun ei ääniala ei kuorossa ole, niin basso. Laulu tuntuu, että se onkin semmoinen itselle tärkeä tapa musisoida. Vaikka tuo viulukin oli aikanaan kyllä tietenkin ammatti, mutta tämä laulaminen on sitten pitänyt pintansa paljon paremmin. Lauluissa on rikasta rytmiikkaa, tälle alueelle ominainen soinnutus ja hienot melodiat. Tosi laululliset hienot melodiat. Tänä päivänä Kaustisen hääkuoro on näyttävä ja uniikki esiintyjä. Se omaksuu nopeasti ohjelmistoa ja tekee erilaisia projekteja ketterästi. Me tehdään mielellään yhteistyötä pelimannien, eri tapahtumien, eri säveltäjien ja soitinryhmien kanssa. Rohkea ja aito tekeminen lavalla tempasee kyllä kuulijan mennessä.